Me tehdään kohde loppuun asti ja lähdetään sen jälkeen pois, kun asiakas on tyytyväinen. Ollaan Helsingin keskustassa kylpyhuoneremonttia tekemässä kerrostalo. Täällä on vedeneristys käynnissä. Veden eristeenä käytetään Ardexin 8+9 vedeneristettä. 2-komponentti vedeneriste, voi sanoa paras vedeneriste. Ainoita vedeneristeitä, jotka hengittää, mutta pitää silti veden kylpyhuoneen sisäpuolella. Tässä meillä on uudiskohde. Asiakas löysi meidät netistä, ilmeisesti Googlen avulla, ja sitten meistä on lehtijuttu tehty ja asiakkaalla oli lehtijuttu kuvineen ja haluttiin aika lailla samanlainen saunaosasto. Kohteessa on tehty veden eristys ja normaalisti työmaalla on valvoja. Valvoja tarkastaa veden eristyksen, ottaa koepalat. Tässä kohteessa meillä ei ole valvojaa. Työntekijä ottaa omatoimisesti vedeneristeestä koepalan ja mittaa kalvopaksuuden. Ja kalvopaksuus pitää olla 0,8 mm. Tähän tulee pesutorni ja lämminvesivaraja viereen. Normaalisti lämminvesivarajat on 1,90 m korkeita. Ja tähän tilaan se ei mahu, niin siihen joutuu ottaa sitten vähän matalamman. Kylpyhuoneen puolelle asiakkaat halusi vessanpöntön. No, meillä tilassa ei ole tarpeeksi suurta viemäriputkia vessanpöntölle, niin tänne asennetaan silppuava WC-istuin ja siihen riittää ihan 32 mm viemäriputki. Tänne laitetaan koneellinen ilmastointi. Siellä jo vanha sähköjohto roikkuu. Sillä saadaan ilmanvaihto kylpyhuoneessa paremmaksi. Valittiin Allen firma sen takia, että netistä ei löytynyt mitään kriittistä teidän firmasta. Että monesta muusta kyllä löytyy, jos jaksaa kaivella. Ja kannatti valita, että työnjälki on hyvää ja remontti sujuu hyvin. Työnjälki on itse asiassa erinomaista.